Kuunnelkaa! Miltä tuo kuulostaa? Joo, se kuulosti viimeiseltä osalta. Syntymäpäiväkoneen 3. osalta. Raketti, seuraa musiikkia! Se tulee tuosta kaltevasta tornista. Sehän on Pisan kalteva torni. Viimeinen osa on siis siellä. Tulkaa, kamut! Haetaan se viimeinen osa. Vau! Tässähän menee pää pyörälle juostessa ympäri tätä tornia. Koska se on vinossa. No niin, kamut! Musiikki kuuluu entistä kovempana. Huippu lähenee jo. Voi ei! Osia on 3. Ja kaikki ne näyttää samalta. Mutta miten me tiedämme, mikä niistä menee syntymäpäiväkoneeseen? Wow! Voi ei! Viimeinen katsotaan Toni-hailu! Keitaini! Se joutuisikaan! Piisan katsona Toni kalistuu! Tulekaluni! Piisan katsona Toni kaattuu! Me tipumme!